Ei, kun huomenta ihmiset. Just sain valmiiksi nauhoitettu siihen on pitkään teille sanonut siitä äänikorttivideosta. Eli vertaillaan Audition 32 plussaa ja Dream Blaster Wavetable korttia kytkettynä siihen Audioniin. Ja mie on kerännyt teille pienen videon, missä vertaillaan, että miltä kuulostaa perus OPL3 piirin kautta soitettu musiikki ja sitten Dream Blaster Wavetable-kortin kautta soitettuna. Eli siis Dream Blaster S2 on tämmönen hyvin pieni Wavetable-kortti, joka tulee äänikortin Wavetable-liittimeen, minkä on näyttänyt aikaisemmassa videossa. Ja se toimii niin kuin sitten siis siellä on niin kuin custom tämmönen niin kuin wave table, eli siellä on niin kuin custom äänet sisässä tavallaan siinä pienessä kortissa. Se maksaa noin 35 euroa plus postikulut, se oli noin 40. Olisiko se ollut 35 euroa postikulut? Mä pistän tuonne linkin tuonne alas, mistä voi ostaa. Ja mulle se tuli noin 2 viikossa. Tuliko se peräti UK:sta vai Saksasta? No en nyt. Eikä tullut, kun se tuli jostain Slovakiasta. Kyllä. Ja erittäin hyvä kortti. Siis oikeasti mie rakastuin tuohon korttiin, koska se kuulostaa niin hyvältä. Se kuulostaa niin kuin vanhat pelit oikeasti herää minun mielestä eloon. Mie nauhoitin toiselle, eli tuolta retrokoneelta, mikä tässä takana näkyy, mie nauhoitin peleistä suoraan tuohon emännän koneelle Lineoutista Lineinniin ja 44 kHz taajuudella ja kaikki mahdolliset äänenlaatusysteemit tapissaan, ja mie on voinut oikeasti nauhoittamaan monta kertaa, että mie sain volumien tasot kohilleen, että ei piikkaa, koska me rupesin tekemään, mulla on tää videon tekeminen tässä vielä kesken, me rupesin tekemään tätä ja me rupesin kuuntelemaan, mutta ei herra Jumala mitä paskaa oikeasti nuo tasot. Ja ei ne ole vieläkään ihan kohilla, mutta ei ne ainakaan säre missään kohdassa, ainakaan minun kuulokkeella tai kaiuttimilla, niin ei kun nauttikaa ja kuunnelkaa ja niin edelleen. Mä pistän linkin tuonne alas ja höpötellään hetki vielä tuolla videon lopussa. Eikö morjes?
No siinäpä niitä oli muutama pätkä ja videohan ei mikään kummonen ollut, mutta kävin sen monen kertaan läpi ja missään vaiheessa ei särkeny. Ja sen verran huomista Heroes 2 nauhoituksissa kuuluu pientä suhinaa, mutta se ilmeisesti kuuluu siihen peliin, koska se siinä on semmonen joku tuulen ääni olevina, niin se kuuluu se tuulen ääni siinä menumusiikissa, mistä on nauhoitettu nuo pätkät, niin se ei oo sillä tavalla, se ei tule mistään niin kuin itse laitteesta. Mutta tosiaan niin, minä sanoin väärin tuossa alussa, eli belgialainen firma on kyseessä ja tämmönen hyvin pieni tämmönen niin kuin hyvin pieni firma, joka tekee tämmösiä just näitä midi-vehkeitä, vaikka minkä näköistä midi-kampetta on, siis aivan on vaikka minkä näkö. No, käykää itse kahta. Me pistän Serrakon linkin, eli Serrako on firma, mutta nettisivut on serdashop.com ja mie linkkaan sen tuonne alas. Ja mie itse asiassa en linkkaa itse sivuun, vaan mie linkkaan tuon Dream Blasterin ja siitä voi sitten itse kukaan lähteä kiertämään. Dream Blasteri on tällä hetkellä alennuksessa. S2 30 € maksaa tällä hetkellä, eli 40 on normaali hinta ja 5 € on Suomeen toimitettuna. Nämä tulee ilman minkäännäköistä niin kuin koodia ja omani maksaa ainakin PayPalilla, en muista oliko siellä muita vaihtoehtoja. Mutta tosiaan parissa viikossa tuli ja suoraan postilaatikkoon, koska se on hyvin pieni, siis se on oikeasti niin pieni se kortti. Minä olen näyttänyt sen teille aikaisemmissa videoissa, ehdottomasti käykää vilikasemassa. Ja nämä, mitä on nauhoitettu, on tosiaan Yamaha Audisianin kyljessä on tämä kortti, eli tämä on niin sanottu tytärkortti. Ja minä olisin voinut tehdä Sound Blaster 16 Vibran kanssa myöskin niin kuin vertailun tuohon samaan, ja ehkä saatan tehdäkin jossain vaiheessa vielä, en tiedä, mutta se on sitten myöhemmän ajan juttu, että tämä on vähän tälleen pikaselleltä kanssa, mutta varmasti kuulette eron, mikä on, ja se on niin pieni päivitys kuitenkin, niin kuin jos haluaa oikeasti niin kuin tuommoisen Wavetable-päivitykset, haluaa vähän parempaa ääntä, niin jos vaan peli tukee General Media tai mahdollisesti Wave hetkinen. Onko se nyt Wave Blaster? Wave Blaster. Vai mitähän se näyttää siellä asetuksessa? Joka tapauksessa jotain Wave-hommelia. Niin ihan missä tahansa pelissä, mikä tukee vaan MPUta tai General Media, niin toimii tämä kortti. Ja se on yleensä aina tuolla 330 väylässä ja niin edespäin. Niin se on hyvin yksinkertainen laittaa asetukset. Mutta ei mulla sen kummosempaa, niin ei venyttää video kovin pitkäksi. Pistä ihmeessä kommentti tuonne alas, että mitä tykkäsit, ja jos haluaa enemmän tämmösiä vertailuja, niin mulla on kyllä tulossa mahdollisesti seuraavaksi tuo Dream Blaster X2. Eli se on periaatteessa sama kortti, mutta se on ihan täysin eri kortti. Se on vähän isompi. Siinä on USB-piuha, USB-liitin ja sitten ulostulo. Et siihen saa USBista ladattua siihen korttiin eri noita niin kuin wavetableitä, eli siihen saa vaikka minkä näköisiä ääniä, saa vaikka kaikki äänet laitettu itse siihen. Että se on
ihan järjellä, mutta se maksaa sitten niin kuin jo 75 euroa, eli postikuluinen 80, että se on sitten joskus. Mutta se on niin kuin periaatteessa tavallaan sama kortti, mutta ei lähellekään. Eli vielä tästä Wavetable-hommasta, eli tästä liittimestä. Tämä liitin löytyy yleensä Soundblastereista, Yamaha Audition 3.2, ESS Audio Driveistä ja Aural Vortex 2 ja todella todella paljon muista korteista. Mutta jos on tämmöistä retrokoneeseen hommaamassa, niin kato se oma kortti, että siinä varmasti on se liitin tai että joudutko hommaamaan uuden kortin. Tämä on mahdollista kytkeä myöskin MIDI-porttiin erillisen systeemin kanssa ja piuhojen kanssa, mutta ne systeemit plus ne piuhat maksaa yhteensä, plus tämä itse S2, niin maksaa jonkun 80-100 sen, että se on sitten jo kalliimpi homma, että halvemmalla saa semmoisen äänikortin, mihin sen saa suoraan kiinni ja ei tarvitse kikkailla. Yhteensä tämä kompo Audition 32 plussa eBaystä uutena paketissa saa edelleen, maksaa 29 euroa toimituksineen Suomeen. Ja tosiaan tämä 35 euroa maksaa toimituksineen tämä, eli se on 65 euroa pyöreästi, mutta se on pyöreästi noin 75 euroa kaikkineen päivinneen. Ei kun kortti klikata kiinni siihen porttiin ja kortti kiinni isäväylä ja se on siinä. Mutta esimerkiksi ESS Audio Drive-kortti on PCI-kortti, niin saapii sitten uuden pinkki myös samaan systeemin, jos ei ole isäväylä. Ainut miinus siinä on se, että ESS ei ole sitten aitoa OPL3-piiriä, mikä Yamahassa taas on. Ja joissakin Soundblastereissa minun käsittääkseni myös on kanssa aveissa ja näissä. Mutta ei mulla sen kummosempia tosiaan tällä kertaa. Muista kommentoida peukut ylös, kiitos. Ja muista tilata kanava, jos siltä tuntuu. Ja muista kertoa myös kaverille. Eiku mori.